Morjesta. Moro. Pitkästä aikaa. Tervetuloa uuden retkivideon pariin. Huhhuh. Heti otettiin luulot pois. Tuossa oli semmonen savesta liukas ylämäki. Joo. Ollaan menossa Hankajärven Pärelaavulle ja sehän on täällä Oriveen puolella Teeren taipaleella. Eli Teeren taivallahan on se retkeilyreitti, minkä pitäisi olla tänä syksynä, eli 26 syksyllä valmis, joka tulee Oriveen Pukalasta tuonne Tampereen Kintulammille. Ja nyt ollaan menossa tuonne Hankajärven laavulle. Se on paremmin, löytyy varmaan Pärelaavun nimellä, jos googgeloi. Ja tää reitti on täällä merkattu tämmöisillä, ainakin toistaiseksi tämmöisillä sinisillä nauhoilla. Ja pitkästä aikaa päästiin. Nyt ollaan, missä me ollaan? Huhtikuun puolenvälin kuppeessa. Siitä on kauan, kun on tehty viimeksi retkiä. Kyllä. Mutta mennään tutustumaan Pärelaavuun ja tervetuloa meidän matkaan. Lämmin tuli. Ollaan päiväretkellä tuon Partapaavon kanssa. Perinteistä eteläsuomalaista kuusimettää. Siinä on joku, onkohan siinä joku karjalajun tuossa, siinä menee joku langat. Pieni polku metsän halki vie. Mikki päällä. Täällä on jotain rakenteitakin. Niin kuin joku vanha mettäkoneura ja tässä harjalla, akseleiden väliharjalla hiippaillaan. Niin on. Tänään joku tuonut meille. Täällä me yritti vähän mettää. Niin on Mettäkone käynyt. Niin on, täällä on tehty hakkuureikiä. Joo, eteenpäin se on mummo lumella. Joo. Mihinkähän päin täällä pitää mennä? Ei täällä mitään merkkejä. Eteenpäin. Eteenpäin. Joo, ei me kyllä taaksepäin käydä. Just kattoo. Tääköhän meidän mennä tonne. Tää on hyvin, kun tänne on tehty nämä jutut alustavasti, että voit käydä siellä. Mutta mitään merkkejä, mihin pitää Tuo mennä. punaisia. Sinisiä, punaisia ruusun kukkia kannan kädessäni, Tossa näkyy sininen. Missä? Tossa ton pinon päällä. Oi, en kerennyt ihan kun Antti hyppii tasajalkaa tuossa, niin kuin pikkulapset konsana lällytteli tuossa. On vähän lötskyä tää. Siellä on varmaan motokuski käynyt kato kaffilla tuolla laavulla. Melko rumat senssit. Täällä on tehty vähän mettähakkuuta. Tuolla on se tie, mistä tultiin tänne ja Kyllä se on kovaa hommaa. Häkiksellään se on. Kumma kun ei päässyt silloin vähän lumen aikaa kunnolla retkelle, kun oli jonkun 1,5 kuukautta melkein lunssassa. Niin kyllähän mä pilikillä kävin, mutta ei tämmöisiä rasituksia vihtinyt silloin. Ai sinnekö se mennä? Teidän jälkeen. Se löysi sittenkin vähän kuivemman. Mamo mies, kun ei vihtinyt tosta mennä. Joo. Sitä ihan perinteistä kuusimettä on täällä jonkun verran ollut kulkijoita, kun tänne on polun tynkää kertynyt jo
Vähän on kosteita. Lenkkareilla ei ihan, jos ei ole kosteutta pitävät, niin ei pääse. Tai pääseekö hyppiä kiertelee vähän sen, mutta no niin, näyttää vähän siltä tuolla järvi paistelee tuolla, että tämä kohta ole lähellä. hanhenmarssi rupeaa lähentyyn niin määränpäätä. On siellä tultukin. Jäätä pikkasen tuo. Joo, ei muuta kuin pilikille pari tantti. Niin mä taputaan sitten, kun näytät sen tyylinäytteen, millä uppot, niin mä annan aina pisteet, että 8,5. Joo. Joo. Tämmöistä ei täällä mitään nähtävää ollut. Tää on tämmöistä perinteistä mettää, ei täällä mitään. Aina tuo mustapukuinen mies tuossa mutkittelee tuossa eilen. Järvi on koko lailla sulaa, että tuossa on rannasta metrin jäässä ja sitten on pari metriä sulaa ja sitten alkaa tommonen jääriite ja sitä on varmaan joku 30 metriä tuota jääriitettä ja sitten se on taas sulaa. Kevät tulee kohiste. Täällähän se mannekin niin seisoo. Joku pistänyt tukin tuonne kivien alle. Kirkasta vettä on, kun pohja paistaa. Toki siinä on niin vähän vettä, että... Jaha. Komea. Onpa hienon näköinen. Eriko. Oh. Se on päre. Hyviä nuotiosyttyjä. Niin, no. Ei parane puhua, kun repivät pian seinästä. Tämmönen puolipyöriä. 1,5 metriä 160 senttiä leveä. Täällähän on liipuuteri. Puussikin löytyy. Pukalajoen pärelaamu. Siellä on huussi, on tuolla nurkan takana tuon nuolen mukaan. Täällä on puute. Nää on. Kyllä on. Puuhuollosta taitaa vastata Tampereen kaupungin yhteistyökumppanit tai joku, en mä tiedä. Siellä olisi päreitä. Niin, Siellä on sulle, kato varapäreikkä, sulla tuppaa menee aina hermot mun kanssa. Niin maassa. tuolla ylhäällä. Joo. Voit niitä käyttää. On kyllä erikoinen rakennus. Tää on tämmönen kapea puikulon mallinen päreseinäinen. Antaa laavu näkymän tuonne järvelle. Huhhuh. Olipa se ihan sillai. Ja aurinko paistaa. Kyllähän tuolla yön vanhaksi antaisi ihteensä varmaan on. On kyllä ihan. Kyllä. On komea. Joo. Vähän erilainen. Lievästi ilmastuna väreillä. Se onko kaiken maailman elämäntapataiteilijoiden annetaan suunnitella näitä laavuja. Näistä tulee tämmöisiä kummallisen näköisiä. Niin. Sitäkö on tuohon vanhaan perinteiseen hirsiseen laavuun tottunut, niin nämä on suorastaan niin kuin rehellisesti sanottuja kummallisia ja kamalan näköisiä, mutta niinhän on tuolla pohjoisessa ne. Siellä on niitä päivätupiakin. Ei ne oikein niin kuin satu syömään silmää, että en tiedä. Joo. Sitä mä ihmettelen, että kun tuohan ihan niin kuin ravassa toi laveriosuus, että Ja joku. siellä on, kato, se on jännä juttu, että kun tommonen laavu, niin siellä hypitään sitten kakkasilla kengillä ja siellä on kurasia koiran tassun jälkiä ja se niinku, ei ne ole retkeilykamat ja noi tollain niinku sotkis, mutta nehän vois jättää ne koirat tuonne 5 metrin päähän sitoa puuhun kiinni, niin ne ei sotkis laavu. Sehän on aina niin sanotusti, kun työn tuossa, niin se on sitten pestävä kaikki kamat. Se on kuin ilmapatjan pat pyykkikoneeseen, kumpihan hajuaa. Joo, en tiedä. Ihan hieno. No joo, sovitaan niin. Kyllä, se mulle. Toki se, että se on
sekin elämäntapataiteilija, joka on suunnitellut tämän ja sitten tuolla Kinkulammilla noita laavuja ja noin niin, tai mikä elämäntapataiteilija, arkkitehti, mikäli onkin, niin näyttää sinistä vettä. Minäkin olisin voinut tämmöiseen suunnitella ja huomattavasti halvemmalla vielä kaiken lisäksi. Niin. Eikö nuo nystyrät ole liian korkea? Tuolla seinässä. Niin. Niin. Toki siihen on hyvä panna vilikkaana kautena, kato takki roikkuu yöksi ja aamulla kun herät, niistä ei enää ole. Se on tuommoinen kulmat pyöristetty, niin ei voi lyödä päätään sen nurkkaan. Ainakaan tuolle peräseinään. Ja tää on ihan hienosti antaa tuonne järvelle. Ainakin tänään tämä on tuulinen paikka. Ja kello on tällä hetkellä, paistaa aurinko tuolta niin kuin vasten päin tänne ja kello 4:20. Automittari näytti tuossa maantien varressa tuossa parkkipaikalla joku 10 astetta lämpöä ja täällä on tämmönen, en tiedä, onko tää joku varuste tilaa sitä varten, jos ollaan yötä tai mikäköhän tämän huoneen tarkoitusta on täällä laavun takana. Laavun takaosassa tämmönen vähän eri. Mä ajattelin ensin, kun mä kuvista katsoin, että tuo on puuliiteri, kun en nähnyt tuota oikeaa puuliiteria. Siinä on tämmöiset oviaukot molemmin puolin, että läppeensä juoksee. Ja vai onko tuo joku koiratalli, vai miksi se on tehty? En tiedä. Mutta ihan siis, tää on nätillä paikalla. Joku lentämyskone tuolla häiritsee meitä. Ja linnut laulaa, tää on hienoa. Tässä on se harmi. Tässä kohta varmaan on mettäpalovaroitus voimassa, kun on näin kuivaa kuin jos satanut. Syttyy se rauha. Joo, kyllä se siinä syttyy. Kova syttymä. Kova poika syttymä. Puhuuko sä nyt itestä vai tuosta nuotiosta? Paljonko me keitetään? Hyvä. Älä mennyt vasta kuin 7 desiä. Meinaatko, että se riittää 2? Riittää, panna riittää. Niin on. Suoraan kotona sitten lisää. Myrkyt kieho. Joo. Syödäänkö makkarat siihen kylkeen? Erämies, se on ainut vihannes, mitä aito erämies syö, niin erämiehen porkkana. Se on jännä juttu, että tuolla puhutaan Pukalajoen Pärelaavusta ja joki on jos tuossa vähän matkan päässä. Laavu on kuitenkin Hankajärven rannalla. Mistä pitäisi olla Hankajärven Pärelaavu? En mä tiedä. Mutta kai se on nyt hienoa. Käydään katsoa sitä jokia ja siinä on joku, pitäisi olla joku köysilossi. Toki ei ole yhteyttä vielä tuonne Pukalan reitille. En tiedä paljonkohan sinne tulee kävelyä, että joutuu käveleen tietä. Tässä on hyvä istua, kun aina on savut sinne. Se on sama Niin, mihin no, mä tuun menen. tälle vastapuolelle. Niin. Aina on savut sinne. Eipä tuo haittaa. Sitä kun riittävästi istuu sillä lailla, että savut tulee aina silmiin, niin se ei sen jälkeen enää haittaa.
Nykyään on liian harvoin. Savu seuraa. En sano. Loppu. Tietäjät tietää. Tietäjät tietää. Jos ei tiedä, niin sitä ei tiedä. Niin. Joo. Sehän voi olla, että tässä illan päälle tännekin rupeaa hiippailemaan porukka. Kello on toki niin vähän vasta, että Todennäköisesti on niin komea keli. 20:05 suunnilleen. Joo. Ei mitään keppiä, tuo ei kyllä kiehu ikkaro kahvipannu tässä. Tiputaanko alemmas? On tossa tommonen karahka, mä otan sen sinne. Pöksyt tippuu, kun saappi. Heitänkö mä sitten makkarat tuohon Mä en tiedä. länäpiään? Lämpiä. Toivottavasti siinä ei ole mitään. Sen takia juuri se olisi hyvä olla sillä, että se kas pallaa siitä ne. Kun polttaa juustomakkaraa siinä päällä ja mä syön makkaraa siitä sitten, niin se on Sairaalareissu. niin. Hyvin herkkä. Nyt mä tiputaan sitä kumminkin. Kumminkin, kun Niin, tässä ollaan. Niinpä sen. Mä otan tän pois sitten täältä alta. Ei, mä saan kato tän tähän. Sehän pysyy siinä ja tää pysyy tässä. Ei paradettua ruveta toi leikkiin tuon väärien ainesosien kanssa. Mä muistan ottaa meinaa sitä. Se on otettu kotiossa. Roasteriritin. Joo, no ei panne siinä. Esussa. Se niin. Ensi kerralla taas mukaan. Niin, katsotaan koska se ensi kerta tulee. Seuraavalla kerralla. Se voi olla seuraava kerta sitten kun lumimaassa. Sekin voi olla. Mutta se on seuraava kerta kumminkin. Kyllä mä käyn tässä. No niin. Minä ajattelin kyllä, että joka kalastusvideon väliin pitää saada yksi retkivideo. Siihen nähden vaan. Pitäisikö munkin ruveta ottaa retkeilee vähän enemmän? En mä tiedä, se on sun asia. Toki minä en ole mikään kesäretkeilijä, että enempi mä tykkään talvella olla. Vaikka viime talvi jäi kyllä huonoksi. Mutta minä olin syksyllä melkein 3 kuukautta kipiänä kevät vuodenvaihteen jälkeen. Helmi-maaliskuun melkein 1,5 kuukautta kipiänä. Paljon retkeillä. Eipä siinä. Kalassa pystyy vähän käymään, kun ei sillä lailla tule rasitusta, mutta vuotaanko tuo ämpäri vai? Sekin voi olla. On jäänyt syksyllä vesi ja se on vähän lopsahtanut sieltä sitten. Saa nähdä. Tuollahan oli jo sotkettu tuolla, missä käytiin silloin. Siitähän ei ole videosia siellä toisella laavulla. Niin siis siellä Teerenpesä. teerenpesä. Teerenpesä, niin se oli jo sotkettu. Saa nähdä, koska tämä sotketaan. On kyllä käsittämätöntä, että joka paikkaan pitää vete I'm here. Tai piirtää niitä kirkkovenneitä. Yhteistä. Se on kun nykypäivänä ei ole lapsilla paperia ja kynä. Niin, se pitäisi jokaiselle lapselle alle 18-vuotiaalle ostaa riisipaperia ja antaa kynä, niin jos ne jättäisi nämä yhteiset. Taitaa kyllä vielä ylittää 18-vuotiaakin piirillä. Niin, mutta kuitenkin. Tai pitäisi kotona opettaa, että niitä ei sotketa eikä piirrä. Veret taitaa kiehua nyt. Veret taitaa nyt kiehua. Kyllä se siihen menee, että Saat nyt tuoreista pööneistä kahvin, kun Sulla on taas toi hanska, mistä puuttuu. tää on hyvä.
Tuoreista pööneistä justiin aukasi. Parasta ennen 17.9.25. Joo. Eipä se haittaa. Ei se ketään haittaa. Tää kahvi on niinku, kahvin pöönät on niinku Anttikin, että paranee vanhetessa. Sillä aikaa sitten. Kiehumman nyt. Kiehun nyt. Kiehun nyt, ennen tulee älijää taas. Kiehaa liian hitaasti. Neljän minuutin toppia, että se on. Juonti kypsää. Toivottavasti mä en sotkenut tuota. Täytyy vähän pyyhkästä sitä sitten. Nyt sä voit kääntää niitä vähän. Joo. Täytyy mä varua, ettei se polta laavua. Toi ei se niin kuuma ollut kuitenkaan. Ei. Meillä on kylmäliäkki tossa. Niin. Kato, kun oli niin kurraa siinä alkumatkasta, semmoista savilärssiä, että justiin pesi Joo, kenkäni eilen, niin nyt ne on taas ihan samassa. Joo, vähän sai pohjia. Mulla olisi oikein Putsattua tullut tuolla. Toivottavasti siinä ei ollut. Täytyy tehdä nivikkoihin ja jalkoihin punkkitarkistus, kun mennään pois. Mm-hmm. Mielestäni kotona, että ei se ole kiva, kun illalla sängyssä on se ystävällinen yllätys. Se joka kerta täytyy tehdä. Niitä on Pirkanmaalla aika paljon. Joo, täytyy mennä pois Pirkanmaalta ensi kerralla. Voitaisiin ottaa semmoinen yöylireissu ensi kerralla, kun mennään. Toki sinne pitäisi mennä nyt, niin ei olisi öttiäisiä, mutta minäkin jaksaisin pouskuttaa siellä paremmin, kun mentäisiin, mä tiedän yhden semmoisen paikan, jos on aika tasasta. Isojoen. Meistä tulee leveetä, kun se on Etelä-Pohjanmaalta. Voi mavon sillä. Joko se on? Joko me otetaan kahveita? Menkää sinne parta Antille, sillä on karvaa, mikä palla. Kehut. Enää nyt ei se nyt vielä ole määntynyt, eikö? Nää kato hyvä, mulla oli nää, kun mä vaihoin kesärenkat tänne autoon. Niin just. Tämä on hyvä, että tuo hyvin puhistuu nyt, kun tuo käpälö on nyt erämiehen porukka. Se on ainut vihannes, mitä oikea erämies. Sinappia kotiin. Mutta niinhän se oli Niin, sulla mutta viimeinkin jäi. mukana, sä et käyttänyt yhteen makkaraa. Niin, mä otan tolle. Yhteen Kato nyt kyllä se vuotaa, kun rupesi Joo. laavuvallu vettä. Näin on. Sitten joku ystävällinen hemmo tulee illalla eikä huomaa ja istuu tuohon, niin märkäläiskä, niin on pyllymärkä. Niin. Voi voi. Mikään ei ole ikuista. Ei edes sinkkiämpärit. Ei se ole jäätynyt varmaan. Niin. Kato, Voi voi. ei tarvinnut edes koputtaa. Pöönät laskeutu niin sammalluttu koputtaa aina siihen pannuun. Sehän odottaa niin kauan, niin sehän on niin kylmä, että eihän sitä pysty juomaan. Maitovara, kiitos. Se on lasten ja imeväisten juoma. No mähän on molempia. Ilman kos. Ai sulla on tommosta. Eikä kuin yksi para.
Ei parane kovin paljon. Oi mahusini. Joo, minä tykkään juo kahvin kiehuvana, että se vähän tuonut enää kiehuvaa, se oli monta minuuttia tuossa oot. Mutta kun täytyy sen odottaa, että höppeet laskeutuu. Jaha, pitäisikö se huomenna mennä kahtoon, lähteekö pentaperämoottori käyn? Ois se kiva. Joo, ei tarvitse soutaa, jos lähdet käyntiin. Eipä ole hytty. Ei oo. Aamulla oli melkein 6 pakkassa, niin ei ole ihmettään on hytty. En tiedä, mä kyllä suunnittelin ensi viikolla yöreissua, mutta Joo. nyt on perjantai. Pyhänä pitäisi tulla se mettäpalovaroitus tännekin. Tai siis sehän oli, kun mä katson Ilmatieteen laitoksen sivua, niin varoitukset ja turvallisuus, niin sehän oli, kato tuonne koko Etelä-Suomen, Oulun korkeudelle asti, koko Suomen poikki, vähän ylittekin on melkein Oulussa, melkein Tornioon asti, niin sinne oli niin mettäpalovaroituksen raja, niin tulee niin niin Makkarat. tänään ei vielä ole, mutta huomenna on niin tuolla Savossa ja tuolla ja sitten se on niin pyhänä se leviää sinne. Joo. Ehkä se menee trangia tai kaasuhommiksi. Näin on. Ei paljon. Toki illat on viileitä, kun ne menee melkein nollan pintaan, niin se olisi niin mukava ottaa lämpöä nuotiolla, mutta ei sitä taida rohoita eikä sitä vihti oikein, niin tai joutuu pian käydä pankinjohtajan puheella, kun pitää joku 100 hehtaarin mettäläntti maksaa, kun se paloo, niin Sehän menee taskurahoista. Semmoinen. niin no se voihan se niinkin tehdä. Niin. Kättä vähän syvemmälle taas. Toki mä voisin panna sun taskuun. Tiedä piste. Toki onhan niitä päällimmäisiä hyvä välillä vähän pöllyttää, että ne ihan hautavuus alimmaista he pöllynyt. Näin. Mepä jatketaan kaffejuontia ja syödään nuo erämiehen porkkanat. Joo. Onko se paperi? Mulla on täällä tämmöistä vähän käytetty. Mullakin on kerran pyyhkitty. Ai sä oot pyyhkinyt vaan kerran? Joo. Joo, mä pyyhin semmoiseen Löytäsin sen. ruskeaan täyteaineeseen. Niin. No, ei Sinappia. Joo. No silloin kun olette nuotiolta tai lähdössä kotia, toivottavasti ei maastopalovaroituksen aikana, niin sammutelkaahan ne nuotiot kunnolla, ettei tuu sitten mitään vahinkoja sanottavaa, että ei välitetä siitä, että jää palaamaan. Pitäkää huoli, että nuotiot on kunnolla sammutettu. Tuossa oli vähän huono, siihen jäi vähän iso puu siihen, mutta Ei se haittaa. Kai se sieltä kuivuu sitten. niin ja sitten seuraava, kun pannee viereen iso ja sytyttää siihen, niin kyllä se siitä niin, pallaa sitten pois. No noin loputkin sinne. Pistä joo, ei niitä kannata takaisin sinne järveen. Oisit vienyt takaisin järveen sitä Ämpäri noin päin, niin ei ole ötököitä siihen. Noin päin ämpäri, niin ei tule ötököitä. niin joo, pannee väärinpäin eikä jätä vettä siihen, että niin, ei jää mitään uimataitoisia siihen niin. Lähdetään käymään tuossa Pukalajoella. Siinä on se Betolossi, se silta ja käydään se kuikuilemassa vielä ja niin. Pannaanko me reput selkään, niin Joo. eihän tästä pitkästi siihen on, niin Ei oo. mennään siihen parantaa maailmaa. Joo. Joo, se on siellä vissiin se joki. Vissiinkin. Mennään. Ainakin joku polku tästä nyt Ei menee. se varmaan kovin kaukana. Ei. Joo, se tämä polku menee tätä Hankajärven rantaa tuonne eemmäs sitten. Ja siinä on kans ihan
miehevän kokoinen muurahaispesä. Taitavat olla vielä talvilevolla, en tiedä. Aika sammaloitunut on tuo pesä, että kirkas on vesi. On kyllä kirkasta vettä. Oo. En tiedä näkyykö kamerassa pohjaa. Nyt ainakin tuosta rannasta näkyy. On kyllä melko hyvä. Tuostahan saisi juomaveenkin. Tullaan tähän. Järven. Katokko näkyy tosi kauas tuonne pohjaan. Niin tuolla on jotain kiveä tuolla kohdalla suunnilleen. Katokko näkyy hyvin. Tosi kirkas vesi. Joo, sun pitää ottaa siltä mammalta, kato viikon lomaa. Lähdetään samoilleen tänne. Niin, tai sun kanootin. Niin. Ai niin, mutta sä oot myynyt sen, mutta se... Sitten me karautetaan se johonkin kivelle kuitenkin. Karautetaan se johonkin kivelle kuitenkin, niin sitten se on pohjapuhki. Sanoo vaan, että hae sieltä Pukalanjoesta se. Joo, nyt tullaan tähän joelle. Täällä on kans tämmösiä... Mennäänkö lossilla yli? Ei se tuu sieltä. Anta kun vanha näytte. Odotetaan, että... Tuleehan se. Tuo on kato kyttäyskoppi tuolla. Täältä tulee retkeilijä, joka tulee tähän, niin tuolta joku ukko tulee ja losauttaa selkäni. Sä läksit. Tämähän lähti. Sä päätit lähteä. Ai jaha. Pieni mies. Joo. Se on tämäkin rattiriemun kanssa reissu nyt sitten taputeltu loppuun ja Näin on. lähdetään Kotia kohti. kopsutteleen kotia kohti. Uusia seikkailuja. Niin. Epämääräisiä seikkailuja. Ja Otetaan milloin se on seuraavan kerran sitten. Mutta ei siinä. Kiitos jos jaksoit olla mukana ja jos tykkäät, niin jätä kommenttia tai paina yläpeukkua tai tee sitten jotain. Molempia. Sekin on hyvä vaihtoehto. Tai sitten anna olla, niin kuin tähänkin asti, että ei mitään. Ei silloin väliä. Ensi kertaa. Seuraavaan kertaan, ei yhtään aikaisemmin. Se on moro. Moro. No niin, antaa nyt heittää siitä.